Tässä rupeaa sille hiljalleen tulee Life is Strange näitä tota noin niin. Viboja. Just niin kaikki näin, kun näkee kuvia ja sen sellaista, niin alkaa emopeli tulee mieleen. Ja siis olihan se loistava. Se oli aivan käsittämättömän tunteikas matka kaiken puolin. Ja se, miten siellä niin kun monet, siis mä en tiedä, nyt mulla tuli vaan niin flashbackkejä, kun istuin siellä dinerissä justiin tyyliin. Ja, niin kun ja miten siellä niin kun hahmot kasvoi ihan helvetisti sen tarinan aikana. Niin miten tääkin, mikäs helvetti tämän nimi nyt oli, se oli David. Käsittämätön douchebag siinä peli alussa, mutta kyllä niin kun tarinaa pääsi pidemmälle ja näin, niin kyllä sitä rupesi kuoriutumaan kanssa hyvää hahmoa. Tosi hyvää kirjoitusta, se oli kyllä. Tosi kova epos, siitä ei pääse mihinkään. Soundtrack tässä kanssa, se oli tuossa emopelissä kanssa. Voiko sanoa emopeli, oliko tämä niin DLC vai niinku, ei tämä DLC, kai tämä prologue on vissiin enempi sitten on. Mutta tota noin, niin kuitenkin, soundtrack siinä pääpelissä kans, niin käsittämättömän kova kyllä. Ja kyllä tää tuntui kans tuo valikkopistossa. Sweet dreams, hombre. Se sammuu siinä. Mahutaanko me täältä? Siis mulla tulee tästä mieleen tosiaan, joo, siellä journalin lukemisesta puhuttiin, niin iso annos on tullut. Ja sitten on niinku tällainen joukko tanssijoita, niin myös on tosiaan Tikrun The Longest Journey kattanut. Ja siellä se pääsi yhteensä se taverni ja siellä sit näkyy vaan sen niinku oviaukko, mikä se nyt on. Ja siellä tuli aina sellainen porukka tanssi silleen ripaska yhdellä sellainen Gandalf-hattu päässä. Tää on vähän samanlainen tilanne, mutta tämmönen modernisointi. Modernisointiversio. Pitääkö mä varastaa se paita? Kun mä nyt... I can't hear you. Can you talk louder, please? Mä katson. Siis täällä on... Okay, good. Täällä mä voin tehdä juttui täällä. Okei. Joo, se ripaskaporukka oli ihan paras. Se oli Gandalf kyllä. Voi voi. That was awesome. Okei. Looks like that parking brake is the only thing keeping that car from rolling down the ramp. Mut eihän tolle tyypille, se ei se seiso siinä ees. Voinko mä tehdä sille jotain? Minkä takia mä voin... Get to the back. Right klikkasin, niin tää tulee tällanen niinku to-do-list. Käteen heittänyt. Sit kun on vähän sellanen kiireisempi päivä, niin siellä menee niinku... Joo, okei. Nyt vaan pitää bändille mä. Voinko me jutella tuolle vendorille? Hei, are you selling any... 20 bucks. What? 20 bucks for a t-shirt. That's really expensive. No ei se nyt oikeesti kyllä oo. Jos tää niinku funny tuot, jos 20, niin ei se nyt oo paha. Minkä takia mä voin... I can't hear you. Can you talk louder, please? Hey, I told you 20 bucks. You looking to get beat? That guy's a dick. If I want a shirt, I'm going to need to get creative. Okay, voidaanko me trash talkkaa se sille? Your mama is so fat that she won't wear that shirt. It doesn't fit. Se on sille. Oh. Nyt mä vedän sen. Sorry, dude. Maybe you shouldn't overcharge. No ei nyt 20 edelleenkään paha juttu. Shit. No. Come on. Thanks for playing, dick. Voi ottaa sen. Oh, yeah. Sweet, sweet victory. Se on. Se raha ei me nyt ruveta. Me saatais maksettu velat niillä, mutta siis ei me nyt oikeesti ruveta varastaa niinku rahoja. Se on liikaa. Se on liikaa. En mä sillä niinku lähde tohon. Paita anukseen menoksi. That's the shit. Rullalle vaan ja siinähän se sitten slurpsahtaa sisään. Sit vaan pusketaan itsemme läpi täältä. Here we go. Tulee kans yläaste mieleen, kun tunneet lähettiin pois. Oho. Fuck. Sen siisti paita meni piloon.
You okay? I'm fine. Relax. You bumped into me, remember? Blow him off. Ei nyt, es... Huh! Damn! Tää niinku eskaloitu tosi nopeet silleen niinku, et... Okei, ehkä me pyydetään anteeksi ekaan ennen kuin me ruvetaan täällä nelikontin menee, mutta joo. My bad, dude. You don't know who I am, dude. Nope. Don't care either. Yes, we've been expecting you. Let me know. Kiitoks ne follows ne dash. Bitch. All right. Mosh pit is a no-go. Fine. Tää meni. Maybe I can get a better view of the action from up above. New dialogue unlocked. Kenen kanssa? Se on se iso juttu. Katsotaan Frankille, että saadaan mitään sulle jotain uutta. She returns. Joo, joo. Did you see that guy I ran into? Acted like I was supposed to know who the hell he was. Yeah. I know him. Hey, on minus is started the video. She. I see you've heard of him. This is his place. Damon's a friend of mine. Mm-hmm. Mm-hmm. Where did those stairs go? Up. Real helpful, Frank. I mean, will I get a better view of the band up there? How the fuck should I know? Floor above's rotted all to hell, okay? No one goes up there. Fine. I'll see you later. Whatever. Eli me nyt ei vissiin sitä päästä tänne. Päästään. Ne on mädät lauteet. Tai laudat. Katsotaan. Joo, kyllä se tarkoittaa nimenomaan sitä, että haukkuu pystyyn, mutta se nyt oli vähän sellainen ala-arvoinen vitsi tähän väliin. Mä en hirveän siellä kyllä vielä. Ei se vaan mene. Voitais poistua vissiin tältä koska tahansa, mutta nyt fiilis tällaista. Tuli mieleen, että onko tää niinku tyyli joku oikee indie-bändi tai joku vastaava ja tota noin, niin... Heitä tällainen virtuaalikeikka niin sanotusti. Ihan ihan magia jos ois. Okei, ehkä me lähdetään eteenpäin. You spilled my beer, bitch! You spilled my beer! Vittu Jeff Kemppainen siellä. You should be more careful. It's a rough place. I don't like your attitude. Kyllä Jeff. Walk away. We're not done. Mutta tulee, että apologize vai insult. Mä nyt ei kuule niinku mitään, tää huutaa niin saatanasta tuo bändi tuolta. Ehkä me koitetaan vähän rauhallisempaa. I'm sorry about the beer, okay? Not good enough. Then how about I show you how unimpressed I am with limp dick assholes who get butthurt over a spilled beer. I think she's calling us out, dude. She's gonna regret every word. Every word. Oh, this is gonna be good. I'm gonna teach this little punk some manners. I'm serious. You wanna see me get angry here? Because I'm getting there. And it won't be pretty. It won't. She thinks she can take you? Oho! Hey, dickhead! Choose carefully. This action will have consequences. Herra Jumala, limp dick. Hashtag limp dick.
Attack, run. Kyllä mä uskon, me varmasti, ei me... Kyllä me... Me ollaan kuitenkin, me ollaan nuori, pelokas tyttö, kello vaan sisällä hirveästi angstia. The All Seeing Eye, Illuminati. Kyllä me varmaan juostaan karkuun. Attack! She protect, she attack! Ei, kyllä me juostaan, kyllä me juostaan. Go! Oh! Rachel? Okei. Okay. Siis katsotaan, voisiko se olla, se on vähän erinäköinen mitä. Frank, päästä mut läpi! Kyllä, Jeff. Mä tiesin meemeen aika hyvä mun mielestä. En mä niin vanha vielä kuitenkaan. Nyt se nyt... Batman tanssi tohon. Toimii, toimii. Ei siinä muuta. Her shirt slick. Ah. Sellainen beginning. Olisiko mä ollut silleen niin kuin yksi porukasta, jos mä olisin ollut tuolla kanssa tanssimassa? Jakelkaas tervennys, ei. Square Enix! Edelleen julkaisena vissiin kuitenkin. Kukas tän nyt oli sitä tehnyt tän pelin kuitenkin? Se kuitenkin ei... Dontnod ei ollut tää. Eikö niiltä ole tulossa kans Life is Strangeä? Ihan siis niinku Season 2 tai joku epitto, että joku tällainen toinen, mutta... On tosi mukavan kuulunen biisi kyllä. Deck Ninehan se oli aivan. Mitäs muuta Deck Nine on tehnyt? Mä muistan, mä joskus katoin nyt historiaa vähän, että kuka... Mitä ne oli tehnyt, ja kyllä siellä olisiko ollut jotain sellaista tuttua, etäisesti tuttua. Okei, niin sen mä varmaan sekoitaisin jonkin toisen. Life is Strange, Before the Storm, Episode 1, Awake. Rico Rodriguez ikkunasta. Can we see leave sitten? Laitetaan liikkeellä. Tykkään tosi paljon tuollaista feidistä, että se niinku periaatteessa taustamusiikki, tai siis soundtrack muuttuu niinku taustamusiikiksi. All I want to do is shut my eyes and tell the world to go to hell. Daily rituals are important, even when they involve writing unread letters to friends who have forgotten you. Pitäisikö meidän itseasiassa jopa, en mä tiedä, vittu mä rupes pelottaa silleen niinku... Tää on tosi paljon juttuja. No itse asiassa aika 3. Se vaan luuppas silleen keskenään. Itse 2-4, eli se on niinku 1-4. Mä oon kyllä niin huono lukemaan ääneen, että mä en osaa suomea lukea, enkä mä osaa kyllä englantiikaa sit silleen niinku lukea kyllä. Joo, kyllä me varmaan tähän aikaa saadaan menemään. Meille venemään ihan hyvin, mutta tota noin... Kyllähän ne aina totta kai tää kaikki journalit sellasii niinku... Herranjumala, Antti 193! Täyjää! Iso kiitos! Tervetuloa pussipään perheeseen! Arvosta suuresti! Vedä se pussipäähän, jumalautta! Käsmiin sinne chattiin! Samberi vetä! Subit 53! Eka, onko meillä what? Onko meillä niin monta jo? Olemme saatu 50 rikki niinku subeis. Samberi soiko?
Pitäisikö me lukasta nää sit silleen, niin, okei, eli se on niinku, okei. Dear Max, Dad got me this stationery one day when I complained about wanting to send an email and the internet was down. And tonight I thought, hey, maybe it's time to write Max. The funny thing is, I don't really know what to say, cause we haven't talked in 3 months, despite all my calls and texts, and not that I'm upset or anything. Fuck, there's no way I'm sending this, is there? Chloe, the unfriended. Tuo kuulostaa joltain niinku... Siis unfriended, eikä se ole joku sellainen muovipussi päähän maailmalle heivät. Ei, me ollaan paperipussimiehiä, se hengittää paremmin. Älkää tehkö sitä virhettä, että muovipussi. Ei kannata mitään pussia oikeesti pistää päähän. Now this is more like it. Here I can write to you all I want, wondering or worrying if you ever write me back. Maybe one day when you return home and apologize for having forgotten all about me and we kiss and make up, I'll show this to you and we can read it and laugh. Or maybe I'll decide the journal Max is way cooler than reality Max and you'll just live in here forever as my little imaginary former current best friend, pen pal. Time will tell. Chloe, the journal boss. Put your thoughts in me. You were inside me. Oi Pablo. 23.2010. Eikö se Amerikassa näin päin mene, että se on kuukaudet eka päivät, koska ei ole 20 kuukautta kuitenkaan vuodessa. Näin mä olen koulussa oppinut. Ready! So mom suggests taking a road trip next summer and I'm like cool, I guess. But then she started talking about David being there. Yes, that David, the wannabe drill sergeant who swooped in on mom and has stuck around like bad zit. David, the mustache monster from Planet Deepshit. That fucking David! Anyway, politely I suggested to mom that perhaps it was too early to assume David would be in the picture by then. Or breathing. Hey, shit happens. As you might imagine, that didn't go over well. But really, if this guy is still around 3 months from now, then she's got serious self-esteem issues and I've got serious self-immolation. Self-immolation. Look it up, nerd. Plans. I don't know if siitäkin googlaa se tota ylös. She can do better. That's all I meant. But she didn't want to hear it, like I'm the asshole. Chloe, the asshole. 3/4. 4/2010. So you know, I stopped going to class so much, like you stopped talking to me so much. Funny story, I had trouble coming up with excuse, so I just didn't show up. And it was fine. Nobody said anything to me. Crazy, right? It's like I'm invincible. Invisible, eh? Vincible. On. Invincible. Voittamaton. Invincible. Yo, eh? Invisible. Okay. Invincible, all of a sudden. Maybe that's the perk of being the dead dad girl. No one knows what to do with me, so they're actually relieved when I stay home. Wish I'd figured this out sooner. Think of all the wasted school time. P.S. Pris from the Blade Runner popped into my head last time I rubbed one. I mean, at first I was thinking about Descartes and that smolder of his, but then Pris just totally stole the show. Probably nothing there. Think I just want her bangs. Chloe the electric sheep. Is it the vielä viimeinen sivu? Max the loser. 7/5/10. Yeah, that's right. I called you a loser. Wanna know why? Because you weren't at Firewalk last night. Even Frank was there. He's my dealer. Or mom, if you're reading this, he's my dealer and you shouldn't be reading this. It was maybe the greatest night of my life. I hiked this old mill using the train stacks, tracks. Then verbally abused this dumb bouncer until he let me inside. Mun mielestä bouncer vaikutti ihan sympaattiselta tyypiltä. Se oli ihan turha kyllä äkänen sille. Firewalk was the shit. Who knew Ragers, like that went down a little old Arcadia Bay. Fuck Seattle. Plus I almost got my ass kicked. NBD, but the... NBD, mistä lyhän NBD?
And there. But there were these two assholes, skeevy guys, who manhauled I wrecked. Oh yeah, and I forgot, I got rescued by the most popular girl at school. How was your night, loser? Firewalk plus Chloe better than Max. P.S. I love you. Se on kyllä niin kuin... Onks 1910? Mun mielestä se on aika... Niin, no big deal, okei. Okay. Mä oon tosi huono lyhenteessä, mä oon huono kaikessa kyllä, mutta... Mut joo, hei, me luettiin. Siinä meni aikaa, mutta tota, ei siinä nyt oikeesti mennä. Hey Dad. Another day in paradise. Right? Me ollaan Fiddler yhdessä, me ollaan tosi huonoja lyhenteiden kanssa. Eggs and bakery. Last night, seeing Firewalk live. The skeevy assholes. That girl. Was that really Rachel Amber? Rachel Amber. Smell like cigarettes and beer. Better change clothes. Mm. Dad was so proud of me for winning that stupid science fair. Ei nyt kaikki voi olla stupid koko ajan silleen niinku, that stupid bear. Bask, ye mortals, in the light of the glowy bear. Okei, se vissi olikin ihan onko. That really was Rachel Amber. And she saved my life. Missä se? How was last night even real? Our very own Pacific Steve's famous crab is shutting its doors. Might have something to do with all the health and safety violations they've suffered this year. Miksi se lämpärs on täällä alhaalla? En mä tiedä. En tiedä, miten valokuvat toimii. One of these days I'm actually going to use you to do my homework. Ask Miss Arcadia. You're the only source of info I trust in this town. Mm-hmm. Dear Miss Arcadia. You can have a bad father's name. I don't know, look at my little talk to me again. Wait, what? Who? What photo? Victor Chase, come on, pack it in. Ah, päujää! Sir Julianne, hei, iso kiitos tilauksesta. Pussi päähän, tervetuloa pussi pää perheeseen, päujää. Näin se menee, arvosta suuresti, iso kiitos. Yes, we've been mukaan. Expecting you. Voidaan klikata siitä tota noin, sekä Alex the Anonymous. Käsmin sinne chattiin, kiitoksia myös followsta. Yes, sekä Guherzen, se meni taas väärinpäin näin. Notface. Onko tää niinku joku oikee? Hei, siis voiko? Ei tää oikee sivu. Mä mietin, voisiko sillä olla oikee sivu. Ames. I have feelings about this. Most of them are not jealous. Good feelings. You look hot. Who's the arm candy? Deborah something. Deborah Borgen, I think. So fun kisses. Clam, get it girl. Who's Deborah Borgen? With Rachel in this picture. Ugh, Raja, you're so gorgeous, I hate you, XOXO. And who's Armand? Dude, that's Chloe Price. Taylor wasn't Rachel and was slim last and one was burn. Oh no, I didn't mean it like that, so much fun. This is really interesting. Mä, joku Debra Borgen, miksi joku luulet, että mä olen Debra Borgen, vaikka mä olen siis Chloe Price? Mr. Sharky. Fun fact. Shark babies eat their siblings in the womb. Maybe that's why I'm an only child. Damn. Aika kyl. I used to love skateboarding. It's the only mode of transportation that doubles as a middle finger to authority. Eli ei ollut oikein se, just googlit, okei. How do I want to express my teenage angst today? I'm going to China next month. What? China? Mom said I was siis miksei? She was wrong. 2010 teillä on CRT. Se on vastavirran kiiski. Totta kai sillä on tota noin CRT-näyttö. Tai siis on pro gamer kaikilla kuvilla. Some of those shows with Elliot were. They were nothing compared to Firewalk last night. I saved all of these. You have to delete the photo of me dancing on the baby Joyce and like happy 2 months anniversary, Elliot. Miksi pubkistatsit nollantaa? Sinne meni kaikki... Kato, kun se on early access, sen takia se nollaantuu välillä. Se ei ole vielä valmis peli.
Ja tota noin, niin laitetaan laatikoita avaimia sinne sitten rahojen taakse. And because it was Max, not a single song was pirated. No niin, mun mielestä ihan silleen hyvä. Pirate power! Pitäisikö me pukeutua ja, tai vaihtaa glediut ja pirate hat? I bet long Max Silver traded her hat for beer and booty long ago. Mä yritän rikkoa ton peilikuva, miten mä oon onnistunut sen. Mä oon jumis. Ei? Voidaanko laittaa meidän Firewalk-paita päälle? Vai Butterfly? Raven. Kyllä mä otan Firewalk. Joo. Se on kuitenkin bränikkä. En ole Destiny 2 hommana. Mä oon aika varma, että hankkii se PC:llä. PC, tota noin, niin toimi niin hyvin ja jotenkin mä olin niin fiiliksi siitä. Toki myös siinä on vähän se kanssa, että kun on nyt tosiaan tätä uutta rautaa ostanut PC:llä, niin kuin... Niin olisi ihan kiva, että olisi sitten jotain sellaista pelattavaakin sillä. Joo, se on hyvä. Hyödään se. Ei ku mitä helvettiä? Ei ku ei, siis ei. Fuck! Mä en saada sitä. Ei. Take back. Ei, laita vaan se päälle. Joo, okei. Okay. Ja sitten exit. Se on se juttu. Joo, se tulee vasta lokakuussa. Ja toisaalta se ei ole yhtään huono homma, koska tässä on tosiaan backlogia aika paljon. I really should get going. Pitäis saada pelattua pelejä läpi, niin se on ihan jees, että se tulee vasta tota noin. Niin... Used to dream of riding a unicorn. Whoa. As a kid. But then all the unicorns died. Ei. Yksi tarvitse vielä koskaan kuolla. Ne löytyvät täältä. Se on se juttu. En todellakaan tear down tota. Mä pidän rippeet mun tota. Where's my phone? Hashtag backlogi. Siis pleikkaversio toimii mun mielestä kans ihan erinomaisesti, ei siinä mitään. Guess I better try calling my phone. Ainakin betan perustella. With moms. Chucky-leffan tulee syksyllä, ite ootan. Mom's phone is probably in her room. I can use it to call mine, then figure out where the hell I left it. Me ollaan tässä talossa seikkailtu kyllä ennenkin. Whoever said you can't go home again. En tiedä tuosta Chucky-leffasta, mä itin haluaisin, elikkä se pelle. Sen mä halusin käydä katsomassa ja tota noin, mikä oli tosi hauska. Hauska pieni detaili oli se, että tota noin, sen loren mukaan se pelle ilmestyy aina joka 27. vuosi. Ja se tota noin, niin, tämän niin siis novellin mukaan. Siitä vissi joku sarja joskus oli, joka tota noin, niin, ensi ilta tuli 90-luvulla. Herra Jumala Fodanille sieltä 3. kuukausi putkeen. Päujää. Iso kiitos sulle. Hei, arvostan suuresti. Pidä se pussi päässä, se komea pentele. Jukolauta vietää. Käsmii sinne chattiin. Näin se vaan menee, kuulkaas. Näin se vaan menee. Mitä nää däpit täällä yhtäkkiä? Samperi vietä. Mom's finally making her bed. Niin, niin tosiaan 90-luvulla. 90-luvun alussa. Eli siis 1990. Debytoitua tota noin, niin, sarja siitä. Ja sitten Loren mukaan tosiaan joka 27. vuosi ilmestyy. Ja nyt taas 2017, eli 27 vuotta myöhemmin, tulee tota noin, se leffa teattereihin. Mun mielestä tosi siisti pieni detaili. Ja se olisi kyllä, se on saanut vissiin ihan hyviä. Not like this. Hyviä tota noin. Niin. Not like this.